to celebrate you, baby. I have to praise you like I should. Moi ja tervetuloa Cocktailnimin pariin. Tänään meillä on spesiaalijakso luvassa. 1 vuotta YouTube-videoita. Cocktaile enemmän tai vähemmän hyviä. Ja ajattelin, että sen kunniaksi niin tehdään 3 drinkkiä. Ja olen saanut vieraaksi, kunniavieraaksi, hyvän ystäväni Altsen, a.k.a. Marsu-generaalin, a.k.a. Mikon. Pyysin Mikkoa katsomaan joku kivan juhladrinkin meille, ja sinähän you delivered. Joo, sieltä löytyy kirja, mistä vähän haettiin inspiraatiota. Jarkko Nikkasen suuri viskikirja, Intohimona viski. Tässä on nyt toinen painos, mulla on semmoinen musta, tässä on se uudempi. Ja täältä katsotaan takaa, hetkinen. Etitänsä. Lopussa on siis semmoisia drinkkiohjeita. Täältä löytyi. Sivulta 501 Jere Vihervaaran tekemä LSOF, eli luepa siitä, mikä siinä on kyseessä. Lapsaa Shushong Old Fashioned. Kuulostaa muuten ihan semmoiselta Shogun Daimiolta. Joo, Se on kuin Jedi lasissa. Eli alkuperäiseen ohjeeseen kuuluisi 4 senttiä Valentinesia, 1.5 senttiä. Sen verran, me käytetään känssiä, mulle Valentinesia. 1.5 senttiä Lapsaan Shushong T-siirappia. Jota on siis tässä mulla pullossa. Eli sen verran Lapchang Chow Chang on siis mustaa lehtiteetä, hyvin savuista, semmoinen tervainen tee. Appelsiininkuorta koristeeksi löytyy täältä. Ui. Ja T-siirappiin on tullut 1.5 litraa vettä, mustaa teetä ja 1.5 kiloa sokeria. Ja mä oon tehnyt 1/2 siitä, molemmat, niin saatu tämmönen 3/3 pullollinen täyteen. Old Fashionedita olen tehnyt monta videolle, on 4-5 erilaista. Ja edelleenkin mä painan siitä, että on siitä hieno drinkki. Tämä pystyy tekemään vaihtamalla siirappia, vaihtamalla alkoholia. Ja me tehdään se toinen, tuossa oli vissi, että voit tehdä vähänkin turveviskiin kokeilla. Joo, siinä oli vähän tipsinä sitä, että voisi kokeilla vähän erilaista. Niin, otettiin nyt Talisker 10, niin Mikko saa kunnia tehdä siitä. Ja mä teen sitten tämmöisen Gransi-version. Jotta tehdään 2 sellaista, sokerina pohjalla, koskenkorva, salmiakkivissy. Pitkänä jäillä. Ja katsotaan sitten, mitä se maistuu. Hei, aloitanko tekemään? Joo. Old Fashioned? Sä tykkäät Old Fashionedista? Joo, tykkään kyllä. Se on niinku sun juttus. Lempipaukkuuni. Sitä vaan ei oikein tahdo saada Tampereen alueelta mistään ravintolasta. Joo, se on. No nyt kun minibarkille lopettiin, niin jos Tampereella ootte, niin käykää kattoon enemmän tai vähemmän hyviä drinkibaareja ja kyselkää, osaako tehdä. Tää on 3 raaka-ainetta periaatteessa. Voi jopa 2 sokeria, siirappi ja alkoholit, niin bitterisi. Kato, aina unohtuu. Joo, no niin, sä olit oikeassa. Otetaan tosta annostua. Aina unohtuu jotakin. 3 raaka-ainetta, niin 52-3. Tää on yllättävän helppo tehdä. Mutta hei, mä annan sulle nyt ohjat käsin. Sä voit vaikka sieltä vähän lueskella, mitä siihen valossa oli. Sokeria, siirappia. Taas täältä. 1.5 senttiä. Onko? Joo, 1.5 senttiä T-siirappia. No, siitä. Eli siis 3. Siinä on nyt 5 millin, eli 3 kertaa se. Niin tää pieni. Ja siitä siirappia. Mä tein itselle samoin aikoin. Niin. Pistä se tuossa siihen. Oho. Vähän tällas. Joo. Se on hyvä, kun amatööri tulee tänne tekemään näitä. Tehdään näin, että sä saat tän
edelleen saa pidetä. Mä teen tämmösen finlandialla siitä. Eli kolme semmoista. Mä teen sitten tähän kolme kanssa. Yksi, kaksi, kolme. Noin. Sitten viskiä. Joo, 4 senttiä viskiä. Anna mennä. I shall take my grants. Taliskeli on kyllä. Mutta henkilökohtainen lempiviski yksi, voisipa sanoa. Se on kokonaan tää, eikö se ole? Oh. Joo, koko mitta. Vie rajapyykkiin asti ennen kuin se lähtee auki. Yes. Bueno. Sitten, onko tuossa muuten edes bitteritä mainittu? Ei olla, me lisätään. Ei, joo, tehdään oma twisti siihen. Se on katsotaan, tämä on heti uusi drinkki, mitä nyt ihan vaan twisti. Joo, näin on, aivan. Elikkä? Selä spesiaal. Kyllä. Aromatic bitters, angostura. Ota siitä pari dashia, silleen tsk tsk. Silleen niinku put put. Yks, kaks, on siinä. Pistetään kanssa meidän gräntsiversio. Yks, kaks. Ja se on siinä, hämmennetään. Elikkä lisää jäitä. Pistää ihan yli puoleen väliin. Ota yhdessä raaka-aineen tukuun ottamatta koristeita. Hämmenä jäiden kerran. Joo. Eli jäät. Jäät tuo. Paljonko me laitetaan jäitä? Pistä semmoiseen puoleen väliin vähän yli. Voit tipata vaan. Ota vai vielä, saat vielä. Omat. Tehdäänkö se synkron? Joo, joo, tehdään. Näyttää hienommalta. Nyt kannattaa käyttää toista päätä. Mä itsekin huomasin muuten, että se on helpompi sekoittaa, kun pyörittää tuolla. Joo. Mulla on nyt on tämmönen nuppipää tässä, niin ehkä vähän vaikeampi, mutta sinne sitten päästä kiinni, niin ei lämmitetä lasia ja sitten pyörittää. Kyllä. 45 sekuntia. About. Kun se on mukava viileä, eikö se ole silleen? Joo, joo, sopi on viileä. Nice and cool. Sitten. Jäitä on meidän laseihin, on the rocks. Siihen vaan. Nytkin sijoitaan se vähän pulloja sivuun. Niin näitä ei kannata käyttää, näitä mitkä on tuolla. Ei, joo, käytetään vaan jäähdyttämiseen. Monta palaa heitä, mikä on pistää semmonen, mä voin semmos. Sitään tälleen näin. Tosta. Joo ja pistä vieläksy. Kertakin alo. One for one. Se on siinä. Mulla on mun finlandialaisen. Sitten sulla on siellä semmonen straineri. Joo. Ja pistä päälle. Ja oho. Jäissä oli kuoppa, niin saman tien kaikki. Ja lopuksi voidaan koristella appelsiinikuoripalalla. Sulla on siinä leikkaa pari semmoista mukavaa slicea semmoista tuommoista. Sä oot nähnyt, minkälaisia mä oon tehnyt. Mä en osaa vaan leikata semmoisia. Katsotaan. Katsotaan. Loistava. No tossa hyvä. Aivan oikein. Mä otan vaan ottaa tänne tossa toinen. Noin. Ja sitten voidaan vielä puristaa vähän eteerisiä öljyjä. Tekellä se juhla. Ja siinä meillä on kaksi Lap Chang. Oh,
mikä? Lap chang, chou chang. Old fashioned. Maistakaa. Joo. Tosi hyvä, tosi hyvä. Päästäpäs siitä. Kyllä taliskeri tulee sieltä vähän esille. No, jopa tuoksussa. Joo. Tässä kun haistat. Ehkä enemmän appelsiini makeus tulee sieltä. Tää on paljon raikkaa. Taliskeissa tuli tosi hyvin. Hei, sä voit hölppiä niillä. Niin, tehdään. Kossu vissu salmiakilla. On kyllä ero. Näissä on kyllä iso ero. Huomaa tuon paljon, kun toi blendi sotkeutuu tuonne joukkoon. Siitä ei oikein saa mitään irti, mutta... Taliskeen se tuli niinku heti. Tulee esille. Se paras oli oikeesti niinku heti, kun haistoi vaan. Niin... Joo, kyllä. Koskin korvaa. Tää on nyt ihan viinaa 32 pinnasta, koska 38% on EU:n mukaan vodkaa, mutta Kossuhan on, ei vodkaa, se on viinaa. Sen takia mä vähän mieluummin. Kokeillaan. 4 senttiä. Mä en edes tiedä, onko tää nyt valkoista niinku kirkasta vai... Joo, ei mustaa. Kai se kirkasta vai... Kyllä tää vaan on tää. Tää on kans Kossu-vissu vähän semmonen, että mä en oo ikinä oikein tajunnut tätä. Siis sehän on, että suola drinkeissä ripaussuolaa jotkut laittaa, koska se voimistaa makuja, niin kuin ruuassakin. Ja he vispipulkassa, kun lisäät siihen nesteeseen, niin sen takia ihmiset varmaan, en mä tiedä, ihmiset tykkää juoda niitä. Kokeillaan. On tää kyllä aika. Ilmeisesti kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Kyllä siihen tulee sangit. Joo. Ei ehkä meikäläisen tulevan kesän drinkki välttämättä kuitenkaan oo. Kuriositeettina tietysti menee. Veikkaan, että tuota ei kyllä varmaan mistään ravintolastakaan saa. Mä vähän epäilen, kun pitää katsoa törkkää ja stokata. Sitä teet yhden tämmösen drinkin. Ja... Tehäs mitä silleen. Katsotaan. Saataisko me tästä pahempi? Sitä on vähän salmeetiokko. Mhm. Semmonen 2 senttiä. Väri on ainakin jo. Hyvä. Taas nyt tää. Muuttuisko tää vähän makeammaksi? Meneekö paremmaksi? Ei. Maista. Mä ehkä pysyn tuossa old fashionedissa. Joo, siis... Nyt on niinkun... Niin, toi maistuu salmarilta, mikä yleensä otetaan shottina, että siinä on sekoitettu vissyä. Eli se... Toi nyt ei niin sanotusti ei puhu enää ollenkaan, että... Mut, joo, jos haluaa kokeilla... Kossuvissu salmari. Ennenkään tietenkin kuppiin olla syrjät, joten kyllähän tuon pystyy kyllä me sen juodaan. Niin joo, mutta ei välttämättä ehkä toista kertaa tee. Mutta hei, nämä oli hyvät. Hei. Nämä oli tosi hyvät. Hyvää syntymäpäivää, Koktaanyymi. Hyvää syntymäpäivää. Joo. Tästä ikuisuuteen. Voi.